Pitäisikö me mennä vähän rivaakaan, missä pitelee kiinni, sitten se saattaa nimittäin heki tulla siellä jo vähän ennen kuluttua. Niin joo, siinä oli näpistyskeikka, mutta sitten vartija ei siellä sitten oikein mennyt pärjätä sen kanssa, että oli saanut toisen kään rautoihin, mutta ei enää toista. Ja mentiin sitten vähän nopeammin paikalle katsomaan, että mikä siellä on tilanne. No, mennäänpä sitten. Niin nyt oli vähän rauhallisempi tilanne siinä, mutta se on aaltoille tämä tilanne. Okei, mennäänkö rivaaksi? Mennään nyt, kato, kun se voi taas hyvin äkkiä muuttua se tilanne. Tuossa on ihan rauhallinen tilanne, istuu tuo. Joku apuna sinne missä. Tuolla kulmalla tuo, missä on näitä multasäkkejä. Niin, siinä on noin ensin. Silläkin tuolla. Päivää. Terve. No niin. Asiakas oli meille tuttu. Ihan tuli jopa semmoinen olo, että ollaanko oltu tässä samassa tilanteessa ehkä joskus ennenkin. Muistatko sinä, kun viimeksi oltiin niin samanlaisessa tehtävällä? Muistatko? Mikälle oli tilanne? Niin. Eikö se ollut silloinkin vähän samaa, että et ollut varastanut mitään, mutta sitten olitkin varastanut? En oikeasti ole. Mm. Kokeillut kenkiä tämän jalassa. Mm. Jos sinä et ole mitään tehnyt, niin minkä takia sinä sitten niinku, ollaan tässä tilanteessa? Sen takia, että oikeasti minä olen synttäviä, missä ainakin takaa. Niin. Ja sen takia. Joo, minulla sinä et halua selvittää sellaisia asioita, mitä sinä et tässä selvittää. Minulla ei oikeasti, jumalauta, ettekö te nyt ymmärrä, että minulla ei ole aikaa tämmöiseen paskaan. Myyjien kertoman mukaan tämä nainen oli tullut liikkeeseen ja mennyt sovittamaan kenkiä, jättänyt omat kenkänsä ostoskoriin sinne myymälään. Ja kävely sitten kassan ohi nämä myymälästä ottamansa kengät jalassa. Ja myyjien kanssa olivat siinä sitten selvittäneet sitä tilannetta ja sitten se oli mennyt ihan mylläkäksi. Että hän oli sitten juossut sinne ihan jo liikennevaloihin, että vartija oli sitten mennyt perässä sinne asti. Ei se ihan kukkaan juoksuharrastus kuitenkaan mennyt. Niin, se ihan juoksemalla kun se meni. No ihan juoksemalla. Jaa. Oikeasti juoksemalla. No oikein hyvä. Minä voisin juoksun kiipailla. Nonne. No me annettiin hänelle sitten paikan päällä sakko näpistyksestä ja hän pääsi jatkamaan sitten iltaansa. Ota hakuri sitten, mutta sulla ei ole nyt tuonne asia. Tuossa. Porttikielto on vähän tyrkkää. No niin, heippa. No niin, heippa. Samoin. Samoin. Sanoin, että samoin. Työn iloa. Se on vaan semmonen automaatio. Voisiko olla tuossa? Tuolla pihassakin on paikkoja. Seuraavaksi hätäkeskus antoi meille keikan, missä ilmoittaja oli huolissaan siskostaan, että hän on hyvin päihtynyt ja on uhannut lähteä ajamaan autolla. Siinä se. Estetään tämä ajo. Terve. Toi mun sisko on tietenkin hullu. Mä oltiin sovittu, että mä voin olla tässä yötä. Se vaan heitti mut pihalle ja mä en tiennyt niinku mitä mä teen. Sanoitko sinä sille siskolle jotakin, että sinä meinaat lähteä ajamaan tai uhkasitko sinä semmoista, kun sehän nyt ei tietenkään ole millään lailla viisasta? Mä en todellakaan ajanut sen kohtiakaan, koska mä vaan tulin istumaan tohon. Tämä kohdehenkilö kertoi minulle, että heillä oli tullut riitaa siskosten kesken ja tämä riita oli sitten kulminoutunut vähän siihen, että hän oli lähtenyt sieltä asunnosta pois ja hän oli tavarassa ottanut ja lähtenyt sitten sinne autoon istumaan. Että omien sanojensa mukaan hänellä ei ollut minkäänlaista aikomusta lähteä ajamaan sillä autolla. Mutta sä luulet, että sä käynnistit auton humalassa? Mitä? Pitäisikö minun niinku katsoa tuota parvekkeelta, että joo? Niin, huolissaan hän se on sinusta. Hei, hei, nyt tämä on ihan turhaa nyt niinku selvitellä mulla, tässä, hei. Mulla ei ole mitään niinku tekemistä tämän asian kanssa. Sä oot ite raivonut mulle koko illan. Tuli poliisi tähän. Mä en tiedä. Ei ole kukaan putkassa nyt, eikä olla vielä. Mut kuuntele, hei, kuuntele. Nyt minä ehdottaisin semmoista ratkaisua, että otat tavarat ja lähdet meidän kyytiin. Me heitetään sut kotiin, niin saatte huomenna sitten selvitellä. Tuut huomenna hakkeen auton. Niin nyt on viisaalta, että ei enää ruveta tässä taistelemaan, vaan no niin, mennään sinne taakse, sinä pääset tuonne. Minun mielestä tämä ilmoittaja teki ihan oikein, että soitti poliisin paikalle, että sitähän me ei pystytä sanomaan, että olisiko tämä tyttö lähtenyt ajamaan autolla. Mutta minusta se on tärkeintä, että me estettiin se ajaminen ja sitä kautta niin hänelle ei tule sitä ikäviä seurauksia, eikä sivullisille tule ikäviä seurauksia. Että parempi näin.